Jos Nepalis liikenne oli aikamoista kaaosta, niin tsiikatkaa tätä jumalauta. Yritä sitten selvitä. Ei heikko hermo sille. Nyt näyttää vähän iisimmältä. Prätkä tulee päälle, ei tuu. Tulee, ei tuu. Ihan hämmästyttävää. Ei tää nyt niin paha loppujen lopuksi ole. Jengi ei siikaa ympärilleen normaalisti, kun me kävelee täällä. Tää on ihan omaa luokkaansa.